Mä en tiedä, onko tää hyvä idea. Hyvää huomenta ihmiset, se on Ara täällä taas ja nyt ollaan ekaa kertaa ikinä Lapissa, let's go! Sakettekin on herännyt täällä ja Viitala kanssa. Hyvää huomenta kanssa. Oikeesti me ollaan isosyötteellä, tää ei ole Lappi, mutta mulle tää on Lappi ja se on tärkeintä. Jengi on pyytänyt lasketteluvideo todella paljon täällä YouTuben kommenteissa ja TikTokissa ja niin sitä te saatte. Tänään on tulossa iso sendausta, ainakin Saketilta, ehkä mäkin tein jotain. Lähdetään nyt aamupallin, niin saadaan tää päivä käyntiin. Let's go! Maisemat tässä meidän hotellista on kyllä kieltämät kohdillaan. Muistakaa vaihtaa hampaat. Oi, kyllä näillä aamupalalla pitäis lähtee laskut hyvin tänään. Näin. Aivan järkyttävän hyvä setti. Joo, nyt aamupalat niin naamaa ja sit aamu uinnille. Tuo on virkeä olo. Pitäisikö vetää yksi kartsa vielä? Nyt Araki on valmis rinteessä. Täällä ollaan iso syötteen huipulla. Ja kohta lähdetään laskee, mitkä fiilikset. Älyttömän hyvät. Joo, täältä näkyy meidän parkkikin. Päästään suoraan lasken tästä hotellista, on aika sairas. Tämä mä en tiedä näkyy sitä ihan loppuun asti, mutta on aika pitkä. Itse en ole ainakaan henkilökohtaisesti ikin laskenut missään tämmöisessä mestassa ennen, niin on aika innoissaan. Olisi kyllä tarkoituksena tänään koittaa vähän jotain uusia hyppyjä. Ehkä tai flatteria tai korkkii. Backeria frontti, niitä mä oon tehnyt, ne on vähän nähty, niin jotain uutta tänään. Tänään on korkin paikka. Se voisi olla, se voisi olla. Muistakaa ihmiset, lämmittely on tärkeä, ettei tule loukkaantumisiin. Kommentoikaa tähän videoon tässä kohtaa, että kumpi mieluummin, sukset vai lauta? Sen mä haluan tietää. Päivän laskut alkoi hyvin, tultiin vähän kattoo mettäreittejä ja saako ikävästi jumis. Eiköhän tää tästä lähde käyntiin vielä. Se on siinä. Ollaan nyt tsekkaa vähän näitä rinteitä, kun on nää tsekattu, niin lähdetään painamaan parkkiin. Ja tää on meikä neljäs kerta laskettelemassa tänä talvena, niin katsotaan mitä lähtee sen mukaan. Tästä on hyvä jatkaa. Lähdetään painoon! Mitä tapahtuu? Miten sä tuut? Tuuks sä niinku näin tähän vähän? Oho, äijä vaan tuli yhtäkkiä joinas mes. 300 kiva tuttu hetta. Paineistettu tila siinä. Saketti tulee sieltä suoraan mökkiin sisään. Ja läpi menee. Ui! Äijä meni läpi! TP Mallorca. Ui! Äijä meni läpi! Äijä meni! Muistakaa ihmiset aina tunnustaa väriä rinteessäkin. Apua täällä menee lujaa! Arasia ottaa yhteiskuvia. Tuolla on täällä parkin huipulla ja ei oo kauhean hyvin lähtenyt tänään vielä noin laskut. Pari kertaa vedettiin, mut nyt uudella confidenceillä. Yli toi backeri äsken. Pientä pintanaarmua. Vähän katuuskottavuutta ja pintaliiton kuuluu pikku pintanaarmukki, niin ei voi mitään. Lähdetään jatkaa. Nyt vielä päivän päätteeksi olisi tarkoitus koittaa ekaa kertaa ikinä flat spinni eli flattäriin. Mitä te sanotte? Onks tää hyvä idea tällä illalla? Täydellinen idea. Nyt pommitat ja teet sen. Kai se on pakko yrittää, se on pakko tehdä. Ja muistakaa tässä kohtaa tilaa kanavaa, jos te on vielä tilannut. Ja painakaa tykkäys myös. Joo, Suomen parhaat bileet järjestää Velocrew 2. Parhaat katot kattokumppanilta. Ja muistakaa myös seuraa Instagramissa Arttu Laitinen, TikTokissa Arttu Olavi Laitinen, mun TikTok ei oo enää bännätty. Pelkkää shoutouttia, mut lähetään heittää. Tälle, mä tuulen sitten. Joo, just noin. Kunnon vauhilla vaan ja myönnä. Melkein! Päivän laskut oli siinä. Harmi, että just kun pääs koittamaan näitä uusia hyppyjäkin, niin hissit meni just kiinni. Niin ei kerinyt koittaa kuin kerran. Huomenna tullaan vielä laskeen, niin sit olisi tarkoitus vetää vielä jotain. Jep, jep. Meitsilläkin oli tänään eka kerta rinteessä ikinä. Meni ihan hyvin siihen nähden. Ara opetti mulle vähän uusia temppuja. Täällä ollaan huipulla vähän tuulee tottakai. Äijät hoitaa jotain bisneksiä siinä. Iso juttu ei tulos niin sanotusti. Ei vaan, tota ei voi sanoa. Kipakkaa toi, leikkaa toi sit. Niin kuin.
Ara, minä, leikkaa toi. Ja jengi on pyytänyt lasketteluvideoita, toivottavasti olette tykännyt. Muistakaa kommentoida kaasta, mitä videoita haluatte jatkossa. Haluatteko vielä tänä talona lisää lasketteluvideoa? Kesäkin on tulossa, että tiedätte mitä se tarkoittaa. Paljon kartsoja luvassa. Sit vähän ilta uinille, kyllä tekee hyvää laskujen jälkeen. Saku on kivat bokserit. Eli teillä on sukelluskisa. Älkää katsoa, että koetteko perässä, koska tää tarvii todella paljon hapeuttokykyä. Sukelluskisa. Katsotaan Saran suoritus ihan. Ara suoritti tehtävän. Nyt katsotaan Saku. Ei päässyt! Mitä tapahtuu? Siltä voit. Hyvä peli, hyvä peli. Tää on oikeesti aika todella kylmä. Mitä? Oho! Mä leikit saa henkeä! Mulle tuli vaan. No niin, nyt mennään saunaan. Millä me kilistellään? Saa hyvälle lomalle, hyvälle reissulle. Mitä teit? Pitääks tästäkin ottaa stoon? Hyvää huomenta, se on taas uusi päivä. Jatketaan siitä, mihin eilen jäätiin. Mä koitin vikan laskun sitä flatteria, sit tuli joku ihan outo juttu. Niin mähän koittaa uudestaan. Se on kyllä läppä, kun mä lähden koittamaan tätä flatteria, niin mä en ikinä tiedä, mitä mä siinä ilmassa teen. Mutta ilmeisesti toi olisi ollut, jos toi olisi ländännyt, niin joku flatti ykkönen. Pistäkää kommentteihin, jos tiedätte laskuttelussa jotain, että mikä toi oli, kun me ei oikein tiedä. Lähdetään yrittämään uudestaan. Yeah, everybody fall down once. Every love will fall down once. Yeah, everybody fall down once. Every love will fall down once. Ei se vaan onnistu. Moi! Taas naamalta. Wow, toi oli aika sketchy. Kaikki hyvin onneksi. Kaikki hyvin. Mä oon nyt tätä flattaria yrittänyt, mutta se on mennyt koko ajan enemmän underflipin puolelle, niin ehkä mä lähden hakemaan nyt sitä. Wow. Se ländäs nyt ekan kerran, varmaan aika tynkä, mutta uusi temppu, tää tuntuu aina hyvältä. Kyllä se tuntuu hyvältä, 6 voltin oppi. Eli ei ollut mikään turha reissu ja nyt ansaittu minttukaaka. Kippis. Viimeisiä laskuja viedään. Mä ajattelin, että kai se on pakko tähän matkan päätteeksi vielä yrittää yhtä korkkiseiskaa. Mä en tiedä, onko tää hyvä idea. Mä oon kyllä tehnyt sen maalla, mutta se kun on nää sukset jalassa, se muuttaa jotenkin aika paljon. Jännittää oikeesti semmi paljon, mutta tässä kohtaa, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin nyt tilaat oikeesti sen kanavan. GoPro lakkas toimimasta. Pakko kuvaa puhelimella, älkää ihmetä, että tää on tämmönen pystykuva, mutta voisin mä kyllä näinkin kuvaa toisaalta. Viimeinen lasku, hissit menee kiinni, vähän kiire. Lähdetään koittaa se korkki, ei tässä muu auta. Se on pakko tehdä. Noni. Muistakaa aiot laittaa dinit kovemmalle, se on slandannu. Eikä tää video ollut tässä, muistakaa tilaa kanava. Unfollowkaa Aallon Viitala TikTokissa. Ja tykkää videosta, kommentoi mitä seuraavassa videossa. Seuratkaa menos pois YouTube. Just näin, seuratkaa Arttu Laitinen Instagramissa, Arttu Alvelaiten TikTokissa. Nähdään ensi video parissa, se on moro.